Tässä videossa mä esittelen mun lemppari kosmetiikkatuotteet, tai no semmoset. Ja siis tässä tulee niinku nyt sille suht paljon, joten mä menen suht nopeasti kans. Ja sit mä vähän kerran kanssa aina missä nää on. Sori, mulla on joku pakko mieli koko ajan tehdä tälleen tai jotain. Mut joo, mennään suoraan videon pariin. Elikkäs ihan ekana tuotteena mulla on tällainen Smoothie Skinin lip mask. Mut tää siis voi käyttää myös huulirasvana. Mäkin mun mielestä olen itse käyttänyt. Tää on tällaista valkoista tällaista. Ja nää aina tuoksuu ihan sikahyvillä. Ja tää on ostettu tyyli jostain S-Marketista, koska siellä on ainakin smoothien tuotteita aika paljon. Sitten on tää Sol de Janeiro. Mä en osaa lausua mitään näitä, mutta tää. Ja tää tuoksuu ihan sikahyvälle. Mä yritän vaan tämän, koska mulla on pakko haistaa tätä, koska tää tuoksuu niin syvälle. Siis täällä on niinku tämmösiä jälkiä, että mä oon ottanut tota, mutta tää on tosi hyvä. Ja tää on ostettu... Tää tuli semmosessa paketissa, missä niinku... No, mä yritän laittaa sen tähän. Niin, tällainen, jos se nyt näkyy tässä, niin tollasen. Niin siellä paketissa oli tämä. Mä en osaa puhua. Mut joo, tää on tosi hyvä. Mut näitä siis löytyy myös esimerkiksi Kiksiltä tai... Niin. Käykää katsoa vaikka Googlesta, niin... Joo. Sitten tällainen Maria Badescun tämmönen skincare, tämmönen joku vitsin face mist. Tää tuoksuu tosi niinku luonnolliselta. Mitä siis tässä on... Tässä pinkissä, niin tässä on aloe vera, yrttejä ja ruusuvettä. Niin tää on tosi hyvä, että tää ei oo mikään semmonen niinku... Tää on tosi niinku luonnollisen hajunen ja sellainen. By the way, tää oli siis tuolta Sephorasta ostettu. Sitten tällainen Vaseline. En jaksa lausua näitä, mä en osaa. Mutta niinku... Healthy, se on niinku terveellinen, mutta se on niinku paremmat niinku... Toitte varmaan mitä se tarkoittaa. Sellaiset kädet ja vahvemmat kynnet. Tämmönen käsirasva. Ui vitsi. Ja siis näitä mä etin ihan kauan, mutta siis nää löytyy sieltä niinku rasvahyllyiltä ja näitä on tosi vaikea niinku nähdä sieltä, mutta näitä siellä kuitenkin on. Ja mulla on vähän tällaiset pidemmät kynnet ton ansiosta. Sitten tällainen fruittihuulikiilto, jossa on tällainen niinku roller pää. Ja tätä niinku tälleen ja sitten levitetään. Tää on mansikan maussa kautta hajussa. Ja tätä on täällä 6 millilitraa. Mitä kukaan tekee tuolla tiedä? Mut joo, tääkin on Sephorasta mun mielestä. Sitten tää Gison hiusöljy. Ja joo, tää on tosi hyvä. Siis olin sanomassa, että tää on tosi hyvä. Tää on niinku tämmönen hunaja hair oil. Tääkin on sieltä Tukholmasta Sephorasta. Ja tää on tosi limainen aina, joten... Mutta kannattaa just laittaa suihkun jälkeen aina. Sitten niin kaikki Sol de Janeiro, niin ne hajut, mutta tässä nyt puuttuu se 40, mikä tuli siinä paketissa. Mutta mä nyt tässä samalla näytän, että mitä mulla on. Eli tää 6-8 ja sitten 5-9. Ja näistä on jotenkin mennyt niinku oudoksi se haju. Niin mä en tiedä, onko se mennyt vanhaksi vai mitä. Mutta siis tän mä sain joululahjaksi, tän mä sain laivalta. Ja tän mä astin tänä kesänä laivalta. Tällainen, tää 6-2, niin kaikki nämä on hyviä. Sitten ei mikään tämmönen niinku kosmetiikkajuttu, mutta siis tää tällainen, mikä tää nyt on, Tangle Teaser harja. Ja tää on pinkki. Tää on kans sieltä Sephorasta Tukholmasta tänä vuonna kesällä. Ja joo, tää on tosi hyvä ja varsinkin taas suihkun jälkeen, niin tää harja on hyvin, mutta siis kyllä muutenkin niinku harjaa tosi hyvin. Ja joo. Sitten tällainen Hair Project, tämmönen Hair Finishing Stick. Mut sit kun sä oot käyttänyt tän, niin jos sulla on vaikka sitä ekogeeliä, mulla on se pinkki, niin kannattaa niinku aina ottaa täällä sitä ja sitten niinku laittaa, jos sä teet vaikka slickbackin jonnekin, jos sä vaikka harrastat jotain, niin tällä saa hyvin vaikka babyhiuksia kaikkiin. Helposti laitettua, niin dippaat sinne ja sitten sillä laitat, niin tää on tosi hyvä siihen.
Sitten mulla ei ole mitään semmoista go-to-ripsaria. Mä niinku oon ajatellut ostaa semmoisen yhden ripsarin. Mutta ripsari, mitä mä tällä hetkellä käytän, tää on mennyt ihan oudon näköiseksi, mutta siis tällainen I Love Extreme, tää on niinku Essencen tällainen Crazy Volume Waterproof Mascara. Niin tätä mun tälläkin hetkellä. Mutta jos ei halua veden kestävää, niin penatkaa mä näytän teille. Tämäkin on superhyvä ja varsinkin se sininen, mutta silloin kun mä en vielä käyttänyt semmoisia veden kestäviä, niin mä käytin tätä aina. Niin tääkin on kyllä tosi hyvä sillä, että jos sä et halua vaikka käyttää vedenkin kestävää. Tää on jotenkin lopussa, mutta tällainen, mä unohtan kertoa, mitä oli Hair Bright juttu, eli tämä oli Normalista, nää oli kai Tokmannilta. Se mitä oli sanomassa, että tää on melkein loppu, tää on tosi hyvä, tätäkin saa Normalista, mutta tämmönen Baliste Dry Shampoo Blush, tällainen. Niinku, tää tuoksuu tosi hyvälle ja mulla on tänäänkin tätä. Joo. Mä tykkään tästä. Mä huomaan, että mä kokeilen tälleen, mutta joo. Mun mielestä on parempi kuin se sininen, koska tää niinku tuoksuu paremmalta. Yksi hyvä naamankosteutusrasva on tää Nivea Soft, tämmönen niin siis tätä on pikkukoossa ja mä oon siis käyttänyt jo sen ison. Mutta tätä oli Normalista, oli niin söpönin. Joo. Ja niin kuin mä nyt sanoin, niin tätä on Normalista, mutta esimerkiksi Sittareissa ja Tokmannilla ja tosi monissa tämmöisissä kaupoissa niin myydään tätä. Mutta tää minikoko niin löytyy ainakin Normalista. En tiedä, että löytyykö mistään muualta. Vitsi, kun mulla olisi vielä yksi juttu, mutta kun mä en nyt tiedä missä se on. Semmonen Elfin Lip Oil, mä laitan sen nyt tähän. Tämmönen Elfin Lip Oil. Siis se on jossain ehkä mun laukussa tai jossain. Mut mä en vaan löytänyt sitä tähän, joten sitä nyt näyt tässä. Mut joo, tää video on ehkä tässä. Kiitti kun katsoit ja toivottavasti sait jotain inspiraatiota, mitä kannattaa ostaa tai jotain tällaista. Mut nähdään ensi videossa. Moikka!